so cute. Se on joku. Mikään ei ole hirveämpää kuin kylmyys, joten laitoin toppaliivin päälle. Jalkareeni. Parasta kun kävelee salille, niin ei tarvii tehdä sitten nää kävelyä erikseen tuossa juoksumatolla. Pääsee suoraan vaan lämpäämään ja tekemään reeniä ja sitten kävelee kotiin. Tykkään lämpätä jalkoja tässä polven ojennuksessa. Joten let's mennään lämpäämään vielä sen puoset. Ihan on voimat lopussa yläkropasta. Alat jaksaa ihan hyvin, mutta yläkroppa on vähän silleen. Tosi hyvin on silti virtaa, vaikka ei oo syönyt. Kello on 7:30. Mä teen vielä yhden setin vatsoja tässä ja sitten poset ja sit lähdetään kävelemään takas kotiin ja mennään syömään aamupuuroa. Rupee tasapaino pettämään. Mä yritän vaan joka päivä luottaa siihen prosessiin ja sit poseilla käydä vähän vähemmissä vaatteissa katsomassa, mitä täällä on tapahtunut. Silloin huomaa aina kaikista isoimman muutoksen ja ei turhaa stressailla ja panikoi siitä, että ollaanko nyt aikataulussa, koska mä jätän valmentajalle sen stressin. Mä pistän sillä aina aamupainon ja se tsekkaa aina kunnon valmennuksen yhteydessä, niin itse on ihan turha stressata siitä omasta kunnosta ja omasta painosta. Teen vaan sen mitä käsketään ja koitan mahdollisimman paljon nauttia tästä prosessista. Nyt lähtee tasapaino herjumaan sen verran, että nyt pitää lähteä syömään. Joo. Kello on 7:10. Edelleen on toppaliivi päällä. Juon protskun tässä matkalla ja toivon, että en pissaa housuun. Naapurit varmaan miettii tästä helvettiä. Olo on aina välillä tällainen. Tämmönen fiilis tulee. Kattokaa miten upea outfitti.
poikaystävän shortsit, mitkä mä lupasin ehkä myö Vintedissä, mutta otin itselleni. Aamupalana toimii taas the usual puuro. Mä tykkään aina iltaisin laittaa itselleni valmiiksi puurohiutaleet lautaselle. Yleensä laitan kahvin valmiiksi, mutta nyt en, joten laitan kahvia tulille. Nyt mä näytän, miten mä teen mun jääkahvin. Yllätys, laitetaan jäitä oikeastaan täyteen toi lasi. Mä normaalisti käytän tähän sitä sokeritonta vaniljasiirappia, mitä käytetään kahviloissa. Se, mitä saa myös kaupasta, semmonen musta pienempi purkki. It's good. Se on mun lemppari sen takia, koska tulee mieleen vaan se kahvilan jääkahvi siitä. Mutta meillä ei nyt ole sitä ja mä keksin uuden makuyhdistelmän tähän. Mä oon kokeillut tätä sippaa Sweet Vanilla pelkiltään, mutta mun mielestä se ei oo niin hyvä kuin se, mikä on siinä mustassa purkissa. Mä en yhtään muista, mikä se nimi on, mutta mä laitan näitä kahta sekaisin. Vähän paskanen toi lasi. Meillä on kahvi, kauramaito. Laitetaan kahvia suurin piirtein puolet. Todella hyvää. Jos sulla on yhtään sellainen hetki, että sä et tiedä, mitä sä haluisit sun elämältä tai mikä se suunta oikein on, mikä mua on auttanut pääsemään elämässä eteenpäin, on se, että mä oon alkanut keskittyä enemmän siihen, että minkälainen ihminen minä haluan olla. Mun vinkki on, että kannattaa tehdä itsestään sellainen, onko se niinku mindmappi. Mä oon tehnyt esimerkiksi mun päiväkirjaan toissapäivänä. Mä oon tehnyt itsestäni semmosen tikkuukon, millä on pitkä tukka ja isot jalat. Ja sitten mä oon kirjannut sen ympärille. Mä oon kirjoittanut minä, Janette, ja sitten sen tikkuukon ympärille mä oon laittanut tälleen viivoja ja sitten kirjoittanut, että minkälainen se unelma minä on. Kaikki mun astiat on pesussa, joten nyt mennään muovikipolla. Tässä matalahiilarisessa päivässä tosiaan ei oo lämpöisillä ruuilla ollenkaan mitään perunaa tai riisiä, että sieltä on poistettu ne. Toisella aterialla mulla on kanaa. Kanakasvis ja nyt on jauhelijakasvis. Syömisen jälkeen tulee aika kylmä, niin laitan pitkähihasen ja sit heitän vielä hupparin päälle. Mä olin just puhunut pari päivää sitten, että mun pitää lopettaa energiajuomien juominen, mutta tässä sitä ollaan. Se on nyt pieni pahe. No niin, tosi hienosti meni.